Onko Trumpin suosio hiipumassa ja kuka nousee tilalle? Republikaanien sisäiset riidat repivät Yhdysvaltoja. Makaliikkeen sisällä käydään kovaa kamppailua siitä, kuinka äärimmäistä kielenkäyttöä ja ideologiaa puolueen tulisi edustaa. Erityisesti asennoituminen Israeliin ja antisemitismiin on jakanut rivejä, kun nuoremmat aktivistit kyseenalaistavat perinteisiä linjauksia. Tämän kaaoksen keskellä talk show-juontaja Tucker Carlson on noussut liikkeen todelliseksi voimahahmoksi. Carlson tunnetaan räväkästä Israel-kritiikistään ja siitä, että hän antaa alustan hyvinkin kyseenalaisille hahmoille, aina uushatseista autoritaarisiin johtajiin. Monet pitävät häntä nyt jopa Trumpia vaarallisempana hahmona, joka saattaa hyvinkin olla republikaanien seuraava presidenttiehdokas. Mitä mieltä olet? Onko Carlson uusi suurin uhka vai vain mediapeliä? Kerro mielipiteesi kommenteissa.